No niin, ja oikein hyvää iltaa, ja oikein hyvää perjantai-iltaa. Nyt on sitten taas uuden Pokemon aika, ja tämmöisellä nopealla vilkossa on tullut aika paljon kyllä mielenkiintoisia pelaajia siellä, ja toivottavasti tässä Pokemonissa olisi jotain mielenkiintoista, koska siis mun on pakko myöntää, siis mulla on tällä hetkellä jotenkin tosi vaikeaa löytää niinku mitenkään motivaatio tähän peliin, tai siis niinku Tässä niinku ei tunnu olevan niinku, kun sä pelaat Rivalsissa sen 8 voittoa, siinä sulla menee ehkä se päivä, 2. Ja sit sä pelaat VLn ja siinä mulla menee se kanssa niinku se 1 päivä. Niitten ulkopuolella tässä pelissä ei oikeastaan mitään tehtävää. Niin se olisi kiva, jos tässä olisi jotain mitä tehdä niinku viikoilla. Et tuntuu, että yleensä niinku se koko viikko siinä, maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, niin ne on vaan semmoista, että ei tule pelattu ollenkaan, koska ei ole mitään tekemistä tässä pelissä. Mutta mennään katsomaan kontentti, eli out of position, Hudson Odoi, left wing back, 89 pace, 90 dribbling, 70 shooting, 80 defending, 82 passing, että kuulee physical, ja näyttää kyllä itse asiassa aika hyvältä. Toi physical on kyllä aika pieni, mutta siis just jos pelutte nää wingbackina, tää on aika täydellinen. Siis kyllä niinku ite niinku ihan leftbackinkin paikka kyllä näyttää tältä onnistuvan ihan hyvin. Ja nopeutta löytyy, dribbingia löytyy, passingia löytyy. Ihan mielenkiintoista nähdä, että mitä noin in-game passingista sit on, mutta tämmösen ään näyttää kyllä todella hyvältä. Ja siis täällä tuli se SBC, jos oli se Raum SBC, niin kyllä mun mielestä Hudson Odoi menee heti kyllä sen edelle, että ei se kyllä mikään kauhean kummoinen SBC ollut, niin Hudson Odoi nyt sitten Bundesliigasta ilmaisena tulee, ja onko täällä mitään muita mielenkiintoisia objektiveita, co-op play, tää otetaan mulle tuolla uusi, eli mä ihan innostuin nyt Arena 86 plus player pick, mut siinä on pelkästään laina, eli siis näköjään kun pelaa co-oppina, niin saa paljon kaiken näköistä aivan turhaa kamaa. Koska nämä kaikki oikeastaan lainoja, mitä tällä näyttää olevan, mikä on mielestäni kyllä aika sääli, kuitenkin tämmöinen megapakettista vaan pääpalkintona. Mutta mennään katsomaan squad building sellaiset, että minkä näköistä pelaaja tänne tulee. Tänne tulee näköjään Federico Chiesa, fanien suosikki yleisesti, on siis ollut monta vuotta jo tosi hyvä pelaaja tässä pelissä, ja tää lappu näyttää kyllä kans todella laadukkaalta. 93 pace, 89 dribbling, 85 shooting, 81 passing, high medium, tupla 4 tähän, eli siis tähdet iso plussa, work rate iso plussa, statsit ainakin tällä hetkellä iso plussa, ja siis tää design on kyllä tosi kivan näköinen. Siis mä näin joskus jotain Twitterissä, että jengi oli silleen, että ei tykkää yhtään tästä designista. Mun mielestä tää on kyllä oikeasti tosi siistin näköinen. Tässä on tosi tämmönen niinku tyylikäs. Ja mun kissakin selkeästi tykkää, kun alkoi maukumaan tuolla taustalla. Ja tää osaa pelaa kämiäkin vielä lisäksi. Eli auttaa vielä myöskin aina tuossa jengin kasaamisessa, jos ei oikeastaan laitalle oo pelaajia mitä heittää. Mutta Pace jakopi tosi hyvä, just tosi 93. Shooting, todella hyvä. Finishing voisi olla ehkä vähän isompi, mutta kyllä toi käsin eli ihan ok on. Passing voisi ehkä vähän olla kans isompi, short passing 83, long passing 78, niin vähän ehkä isomman puolella voisi olla sille ihan pikkasen. Mutta dribbling todella laadukkaan näköinen, ja fysikaalissa stamina löytyy ihan sopivasti. Kyllä on mun mielestä aika laadukkaan näköinen, outside footage siihen päälle, eli triveloita vaan sinne maaliin, niin ei oo mitään hätää. Ja 2 kuodia vaatii, mä veikkaan, että tätä vaatii 84 squadin ja 85 squadin, niin se vaatii on 86 pelaajan. 84 ja 86 squadin, okei, okay, mutta tämä ei vaadi, tämä kummatkin vaatii totvin, eli siis, no ei tämä nyt kyllä loppujen lopuksi nekään älyttömän kallis oo. Mä voin olla tänne hetken hinnoista oikeastaan mitään hajuisen, mä sanoisin, että noin 100k suunnilleen. Ja jos tämä olisi paketissa, niin maksaisiko tämä 100k? Mä väittäisin, että kyllä tää aika lailla sitä 100k olisi tää Chiesa, eli se on mun mielestä kyllä ihan valuen näköinen sinänsä, että kyllä on mun mielestä ihan hyvä SBC, ja väittäisin, että tästä kyllä saa aika laadukkaan hyökkäjän pitkäksi aikaa, jos niin kuin omaan jengiin menee. Sitten eilen tuli tosiaan Frank Lampardin tai Ikoni SBC, ja Lampardin tuli se, mikä on kovin kummonen oita pelissä, 3 tähän skill, 4 tähän weak foot, niin aika lailla tämmöiset niin kuin
tavalliset CM-statsit, eli shootinghan tällä on ihan ok, ja passing ihan jees kans, ja pahoittelen taas mun kissan maukumista, mutta agility palaisi kohtalaisen heikko, ja veikkaan, että niin kuin, siis tässä pelissä niin kuin tuntuu pakemmalta kuin aikaisemmin pelissä, tai ei mikään kovin kallis oo, mutta mä väittäisin silti, että kyllä oikeastaan hyvin monella muulla pelaajalla kyllä selviäisi ihan yhtä hyvin kuin tälle, joten vähän semmonen mitään sanomaton SPC. 80+ Totvio upgrade. Onko jengi tehnyt näitä? Siis mä oon tehnyt näitä 5 kappaletta ja ei oo siis tullut oikeastaan mitään. Siis joku Muriel on ollut kaikesta pakasta, mikä on tullut. Joten en suostele kyllä. Tai sit mulla on vaan käynyt tosi huono mäihä. Mutta siinä tuli oikeastaan tämän päivän content. Niin ja tosiaan, tämä Savio Moreira. Niin tähän vissiin saa upgrade, tää nousee 87 ja tää on jostain syystä 84 päivää täällä. Eli tästä saa jo pikkuhiljaa aika halvan niin 87. Mun mielestä oli näkevin ennenkin, että tää saa upgrade 87. Ja kuitenkin tää maksaa niin 83 skuoli, mikä vaatii 185, niin siitä voi jo ihan hyvin niin kuin, ihan pelkästään SBC Foddenkin tehdä, tai jos ei niin kuin muuten halua. Ja kyllä tuolla ihan hyvännäköiset statsit kelkaa olla jo tommosenaan, joten joo. Joo, Mario, en muista miten Benficalla on mennyt, en muista saako tauppia, mutta tämä ainakin saa. PSV taisi, ne opetti aikasenaalin. Taitaa olla muuten itse tämän kauden ainoa joukkue, mikä on voittunut aikasenaalin Manchester Unitedin lisäksi kaikista jengeistä. Mutta mennään Footbiniin, avataan itse asiassa ensimmäisenä tämä päivittäinen paketti, jossa on täällä auki. Ei olekaan, mä muistin, että mä en olisi avannut sitä vielä, mutta joo, jääs katsoa mitä pelaajia tänne on oikein tullut näin. Eli Kiesa, sano tosi paljon tykkäyksiä, niin kuin mä ajattelinkin. Mun mielestä on ihan älyttömän hyvä value SBC, ja siis jos olisi selviä jengi, niin tekisin sen kyllä ehdottomasti. Mutta otetaan täältä kaikki uudet pelaajat. Ja katsotaan, että miltä nämä näyttää ja onko täällä jotain semmosia oikein mielenkiintoisia näköisiä. Eli täällä on ensimmäisenä Suso, CM-lappu kautta käymä kautta LV. Ja pelkästään tälle heti kun näitä statseja katsoin, niin voin sanoa, että tää on kyllä aivan uskomattoman huonon näköinen lappu. Ei niinkun... Nyt on kyllä siis... Mikä tämän defending on? Interceptions 50, Standing Tackle 41, Sliding Tackle 33, Defensive Awareness 86. Okei. Musta tuntuu, että kenelläkään pelaajalla ikinä foot-historiassa ei ollut samanlaisia statseja kuin tällä. Pace shooting, passing, dribbling, ihan siis hyvät. Mut niistä ei vaan hyödy niin mitenkään älyttömästi missään tilanteessa, koska... Niin. Ehkä niinku jonain siis käminä tai ehkä voi mennä niinku ihan jees. Mutta on niitäkin paljon parempia vaihtoehtoja. Ja mä sanoisin kyllä, että tällä niinku ainoa oikea chemistyle joku Hunteri 91 Space 87 Shooting 88 Dribbling 86 Passing. Se jostain just Footbin lisät on yhden dribblingin tohon aina. Mutta on kyllä aika... En tiedä, en syty. Ei oo... En oo idens pro. Mutta sitten on Matsi Raui, ja en kyllä tiedä yhtään miten tääkään on pelannut tuolla Bayernissa, koska tää meni sinne tuolta Ajaksista. Ja en tiedä yhtään, että onko sanonut peliaikaa kuinka paljon, mutta luulis, koska yleensä muistaakseni tuolla Bayernissa on noita oikeita laitapakkeja, mitenkään ihan liikaa ollut. Silloin Pavard tainnut olla se ykkösukko pidemmän aikaa, mutta ihan jees pace, ihan jees dribbling, ihan jees shooting, ihan jees passing ja defending 63% physical ja 4 tähän skill, 3 tähän weak foot ja tähän tosiaan tuossa oikealla laidalla on, eli mä väittäisin, että tää on kyllä semmoinen sopivampi niihin 4-4-2, mitä pelottaa noin bussina, eli siis osaa ihan hyvin peliaikakentaa, short passing 81, long passing 82, mikä on ihan jees. Ja sitten kuitenkin tuota defendingiä vähän löytyy, positioning 97, mikä on aika jännä tälläkin kyllä. Ja siis ihan solidin näköinen lappu tääkin, mutta ei tässä ei ole oikeastaan mitään niinku spesiaalia mun mielestä siellä sinänsä oo.
Ja tällä ei voi joku Shadowin heittää, jos ei ole siihen edelleen kakkosen halua istuttaa. Tai sitten joku Enkinen, jos haluaa enemmän niin semmoisen syöttelevämmän tai ankkuja tai... Kyllä itse asiassa itse menisin ehkä tuolla Enkinellä tässä kohtaa tälle Matsugauille. Sitten oli tosiaan tämä objektiivi Hudson Odoi. Ja tämäkin oli semmoinen lappu, että on mun mielestä ihan hyvän näköinen ja pitänyt passing. No 76 long passing. Vähän isompi saisi olla omasta mielestä, mutta ihan jees kuitenkin. Kiihtyvyys 94, sprint speed 84. Saisi olla kyllä toi vähän niin kuin toi pace ja kova vähän tasaisempi. Mutta dribbling näyttää todella hyvältä. Defending näyttää todella hyvältä. Heading 88, mikä on vähän pettymys sinänsä, koska laitapakilla haikoimmilta kyllä headingiä. Kuitenkaan loppujen lopuksi niin se laskee vähän, että muita statseja olisi ollut kiva, että se olisi ollut muissa statseissa tossa, mutta physical ihan jees. Ja ihan siis, ihan kivan näköinen lappu siis, ihan ei mitään pahaa sanottavaa tästä. Ja joku ankkukin voisi olla tehdä jees, tai sitten ihan vaan toi shadow tohon noin. Pace sieltä tässä löytyisi ja myöskin toi defendingkin sitten olisi ihan loistava. Mutta ei tämä kannata mikään niinku maailman mullistava lappu ole kuitenkaan. Sitten on Fred, ja tämäkin nyt saa semmoisen hyökkäävän lapun. Mä en ole katsonut niinku, miten Fred pelaa niinku oikeassa elämässä, mutta musta tuntuu aina, että täällä on niinku ihan, et siis pelaa ihan missä sattuu, ihan miten sattuu, joten no, tälle sopii ainakin sitten tämmönen pokema, mutta tuli muuten mieleen tästä Fredistä, siis näittekö, oliko eilen vai toisessa päivänä sen Antonin kakusellin heitti sen kaksi kertaa ympäri kakusellina heitti Antoni ja sitten syötti sen suojakaan päätyi vasta yli, niin siinä oli kyllä, mun mielestä tuli aika tyylikäs, siis mun mielestä se skilli näyttää tosi tyylikältä, mutta silleen niinku kavaan. Sitten kaikki kommentteja oli siitä, että Manu on nostanut 100 miljoonaa fidget spinneriä ja mun mielestä se oli aika hauska kommentti. Mutta takaisin Frediin, eli pace, oikein laadukkaan näköinen, shooting, ei mikään älyttömän kummonen, mutta voimaa löytyy, eli katsoja tulkaa valppaana, ja passing näyttää oikein laadukkaalta, siis short passing 88, long passing 85, aivan täydellinen oikeastaan, vähän niin kuin, siis ei Toni Sopanut välttämättä kaipaa, kun tuolla selviää ihan hyvin. Dribbling, aivan uskomattoman hyvä näköinen, agility balance ihan tapissa, siihen päälle reactions 95. Defending, ihan jees, pystyy palloa saamaan jotenkin joltain pois. Ja physical siihen päälle vielä älyttömän hyvä, elikkä... Mä kyllä vähän haluaisin kyseenalaistaa, miten 92, 95, 95 ja 62, miten niitten keskikasvasta tulee 78. Mä nyt en mikään matemaatikko oo, mutta mun mielestä tää pitäisi olla kyllä kuitenkin kolme statsia. Reippaasti yli 90 ja sitten 162, niin mä kyllä väittäisin, että se ei kyllä tuohon puoleen väliin silti mene. Et mun mielestä toi physical kyllä näyttää olevan niinku huomattavasti parempi kuin toi 78. Mutta jos taputaan CM-nä, niin joku ankkuri voisi tehdä jees, ostais vähän tätä defendingiä ylöspäin. Shadowia mä nyt en ehkä lähtis laittamaan kuitenkaan, se tuntuu ehkä vähän wasteilla tällä. Mutta ehkä joku enkin aika laittaminen box to box keskellä tuli tästä näin. Tai tällä kertaa voi laittaa mitä vaan, että jos on joku hyökkäilemä, niin joku hunttikö voisi olla kans ihan jees. Tai en ehkä ihan tätä lähtisi laittaa, mutta marksman, tää voisi olla kans ihan älyttömän kova. En tiedä, tää on kyllä, siis tää näyttää oikeesti aika laadukkaalta lapulta. Ja 348 kohdalla hetkellä hinta, eli ihan ei mitenkään maailman kalleinkaan, joten ihan mielenkiintoinen. Sitten meillä on Reece James, millä on nykyään kohot kasvanut hiuksiin, näyttää ihan tää Minecraft-blogilta, mutta itse tässä pelaajakuvassa sitä ei oo, ei vissiin loukkaantunutkin pidemmän aikaa, eli tulee missaamaan ne MM-kisat. Ja siis mä olen ikinä ollut näin pientä pöhinä MM-kisoista, siis ne alkaa joskus 2-3 viikon päästä kai. Mä en nähnyt missään mitään mainoksia, mä en nähnyt missään mitään keskustelua niistä, mä en oikeastaan mitään pöhinää nähnyt ollenkaan. Ja okei, se on ihan ymmärrettävää, ne on maassa, missä ei ole ihmisoikeuksia ja kaikkea tämmöistä hauskaa kivaa, niin mä en tiedä miksi niitä kisoja pitää olla siellä, mutta että kuitenkin luulisin, että olisi jotain ollut, mutta en tiedä kuinka aktiivisesti tuun katsomaan niitä kisoja, mutta kuitenkin. Mutta takaisin lappuun, mä nyt koko ajan keskityn ihan toisiin asioihin kuin näihin lappuihin.
Mutta 4 skillit, 3 tähän weak foot, ja näköjään defending kanssa on isoa downgradea ainakin, ja pace, dribbling, shooting, passing, physical on itse asiassa yllättävän hyviä, niin kuin laitahyökkäjäksi. In-gameissa pace, ihan jees, shooting, aikalaisempaa kuin tuolla äskeisellä, voimaa löytyy kuin pienestä kylästä, mutta ei sitä niin kuin sihtiä niin niikseenkään, eli siellä katsojat kannattaa sitten olla todella valppaana, ja passing, ja jees, crossing 92, siitä iso plussaa, dribbling todella tasainen, defending, kanssa niinku tossa edellisellä Freddilläkin silleen, että just niinku silleen, että kyllä pystyy jotain niinku puolustamaan, mutta ei ihan älyttömästi, ja physical kans ihan jees, ja en tiedä kuitenkaan loppujen lopuksi, kun tää kolme tähän weak foot on, että kuinka houkutteleva vaihtoehto tämmönen kuitenkaan sitten loppujen lopuksi on, elikkä, tämäkin tuntuu olevan enemmän semmoinen niinku hybridilaitahyökkäjä, että niinku, joo, ihan hyvä, mutta sitten taas semmoinen, että onko tämä semmoinen, mitä haluaa niinku laitahyökkäjältä. Niinku, mä en tiedä, saataanko sitä kiinni tästä, mitä mä haen, mutta jollain Marksmanilla ihan älyttömän kova näköinen, niinku, ei mitään täältä pois ollenkaan ja tälleen näin. Mutta siis mä ehkä jopa lähtisin niinku jotain Shadowia laittaa ja istuttaa sitä keskikentälle. Koska mun mielestä siinä se voisi olla kyllä kaikista paikassa, koska pystyy peliä kasaamaan tosi todella hyvin, pystyy vähän puolustamaan ja sitten kuitenkin nämä muut statsit on todella hyviä, eli pystyy siinä keskikentällä kyllä olemaan niin kuin todella, todella laadukas. Ja sitten Seko Fofana, ja tää kyllä siis mä näin tän aikaisemmin, ja tää vaikutti kyllä siis tähän mennessä kyllä aika mielenkiintoiselta, että pystyy pelottamaan tuossa CDM:nä kanssa. Ja kaikkihan muistaa viime pelissä, kuinka älyttömän ylivoimainen se Fofanan Player of the Month-lappu oli. Ja tämähän on yhden totvin tässä saanut. Ja tätä ei kyllä oikeastaan näkynyt kenelläkään, eli mä en tiedä, että onko tämä Fofana tässä pelissä kuinka laadukas. Mutta tälle saa Lengthin kyllä ihan niin kuin täysin. Ja veikkaisin, että Ankkukin voisi olla tälle, mutta itse asiassa ehkä Shadow, koska tuo Physical on muutenkin ihan hyvä. Mutta että Pace, aivan loistava, todella nopea. Näköjään shootingikin löytyy ihan hyvin, ja passing myöskin todella hyvä pakiksi kautta CDM-ksi. Dribbling tietenkin vähän painavahko on, se on ihan täysin odotettavaa, ja sitten muuten on todella hyvä näkö tuo dribbling, ja puolustus ja fysiikalla on sitten muutenkin luonnollisesti aivan uskomattoman kova. Elikkä tässä on tosi heikot linkit, on toi nousulukannikko ja sitten toi Lens. Niin siinä ei kyllä mikään ihanne duo ole noita linkkejä, mutta siis lappuna ihan älyttömän hyvä näköinen. Toppikin paikalla toi high, täällä on toi high work rate, itseasiassa te ette näkään niitä, eli siis high work rate on täällä, niin se on vähän ehkä huono tosi, jos haluaa peluttaa CB:nä, mutta CDM:nä sanoisin kyllä, että aivan loistava, mutta en tiedä, aika mielenkiintoinen lappu. Theo Hernandez ja left wing lappu ja 3 tähän skillit, 4 tähän weak foot, eli ne on upgradeannut tän ton weak footin. Ja tänkin lappun mä näin etukäteen, ja tässä on kyllä semmonen pieni ongelma mun mielestä tässä lapussa, koska joo, ne uppas ton weak footin, mutta kun mä katson näitä statseja, niin ei kyllä kovin kummoset loppujen lopuksi ole, jos enemmän miettii, niin kuin jos ottaa niin kuin, otetaan nyt tässä compare, ja otetaan täältä vaikka Rafael Leao tästä näin 86-infogmi, niin pace, joo, Hernandez on vähän nopeampi, se Rafael Leao on pakempi dribbling, shooting aika lailla sama, passing aika lailla sama, physical, no, se on isompi, ja niin kuin, kyllähän tämän niin kuin pakemmat statsit on kuin Leaolla, mutta ei kuitenkaan loppujen lopuksi niin paljon. Ja sen lisäksi Leaolla on tupla 4 tähän, niin en mä tiedä, vähän ehkä sinänsä mitään sanomaan, että tuo 65 defending, niin joo, nyt ihan ok lisä siihen, mutta onko se loppujen lopuksi niin kummonen. Ja tässäkin niin kuin se, mitä mä haen tästä takaa, on se, että onko tämä nyt kuitenkaan se, mitä jengi välttämättä niin kuin sun left wingilta haluaa sinänsä. Tällä linkit on ihan jees ja tälleen näin, mutta en mä tiedä. Mutta te pystyy pelaamaan myöskin LMRV:tä ja STtä, ja ST olisikin ihan mielenkiintoinen, eli jos täällä heittää jonkun finisherin, niin täällä on 95 pace, 93 dribbling, 91 shooting, ja todella hyvä näköistä shootingista, että sitten tämmöisen näen, ja pace siitäkin löytyy, ja tälleen näin, mutta
no tää on oikeastaan aika hyvä näköinen lappu, mutta se tuntuisi kans aika tyhmät käyttää, että he on niinku tossa niinku LV-nä. Mutta sinänsä jos lähettäisi joku Shadowin, niin tämähän voisi olla edelleen hyvä joku laitopakki, jossa siihen jotenkin saisi laitettua, mutta ei ehkä kuitenkaan. Käytännössä sopivin. Ehkä joku enkinä voisi olla ihan ok, tai sitten näin mä tiedän, ehkä mä veikkaisin, että peluttaa tuossa LV-nä toi finish, kun voisi olla kaikista pakas, niin kuin mitä äänestökin huomattavasti eniten. Ja ei niinku pitää sinänsä pois, mutta en tiedä. Sitten Mohamed Salah, joka taitaa olla tän niin kuin isoin Pokemon isoin lappu ja pystyy pelaamaan STtä ja LVtä. Ja tosiaan ei ole edelleenkään kahta jalkaa, eli 30 weakfoot edelleen. Ja no, pace tietenkin loistava, shooting todella hyvä, passing todella hyvä, dribbling aivan uskomattoman hyvä. Ja staminaakin löytyy ihan jeesisti, ja Salah on kyllä ihan uskomattoman hyvä, että se on tuo weakfoot, niin mikä sillä on vähän haittaa. Ja itse asiassa tässä pelissä mä voisin kuvitella, että jos tämä peluttaisi LV-nä, niin tämä voisi olla ihan uskomattoman kova, ihan vaan niiden triveloiden takia, koska nehän on tässä pelissä ihan älyttömän broken, ja sitten tämä kun pääsisi tuolta vasemmalta puolelta, sillä vasemmalla heittää niitä, niin voisi kyllä ihan uskomattoman hyvin niitä pussittaa. Ja mä veikkaan, että tästä tulee joku aika semmoinen lappu, että tätä ei kyllä tule näkemään melkein kenelläkään, koska tää on niin älyttömän kallis tulee olemaan. Ja en usko, että kovin paljon paketeista saa, ja siihen päälle vielä, niin, tääkin Pokemon menee aika nopeasti todennäköisesti ohi, niin veikkaan, että tää tulee olemaan yksi semmoisia lappuja, mitä ei näe melkein kenelläkään. Mutta Chemstylin puolesta, mitä tää lähtisi heittämään, Hunterin, jos pelottaa ST:nä, voisi olla ihan niinku ehdoton valinta. Finishing nousee ihan täysin, positioning täysin, pace nousee ihan täysin, dribbling on valmiiksi todella hyvä, ihan uskomattoman kova. Tai sitten joku finisher, joka voisi olla kans ihan jees, aika lailla samaa, nosto pace ei nosta täysin, mutta sitten ihan marksman, tämä marksman voisi olla kans kova, nostaa dribblingin 98, shootingin 95, pace on valmiina ihan jees, ja kyllä tämmönen loppu kelpaisi, kyllä tällä suostuisi pelaamaan, kyllä ihan solid. Sitten on Perisic, jolla ei nyt näyttää olevan hinta. Ja hyvin mielenkiintoinen kanssa sen puolesta, että pystyy pelaamaan kämiä, rightbackia, oikeata laitaa ja oikeata hyökkääjää. Eli pystyy pelaamaan oikeastaan kaikki pelipaikkoja, mitä se ei pelaa tällä kaudella. Eli tää on pelannut LM ja LBtä, ja nämä ehkä semmoista wingbackin roolia tuolla Tottenhamissa. Ja FPLssä on ihan hyvin noita pisteitä tuonut meikäläisillä ainakin. 5 tähän weakfoot, 4 tähän skillit, ja hyvin mielenkiintoinen, koska pelipaikkavaihtoehtoja kyllä löytyy tällä. Ja hyvät statsit löytyy kanssa, ja tällä saa LinkedIn arkkitehdillä, eli veikkaisin, että se on ihan the way to go tuon Chemstylin puolesta. Ja sanoisin kyllä, että niinku oikeastaan millä tahansa pelipaikalle, mikä tälle on, niin on kyllä ihan okay, ehkä niinku laita hyökkäjän paikalle, ei. Mutta RMX tai rightbackiksi niin on kyllä todella laadukas, ja ihan tuohon käminkin paikalle tää on kyllä edelleen todella hyvä, koska pace ihan jees, shooting ihan jees, ja sitten toi passing ihan älyttömän kova tähän näin. Physical myöskin todella kova tohon kohtaan, ja dribbling, defending myöskin ihan laadukkaat siihen niin toi kohta, ja high medium work rated, ja tää on aika mielenkiintoinen lappu, ei niinku, ei siitä ei kyllä pääse mihinkään, ja no, ainakin löytyy sitä niinku, ainakin löytyy niinku mikä se on, joustavuutta, mutta pystyy heittämään melkein mihin tahansa, ja kyllä mä tämän lapun ihan mielelläni ottaisin. Sitten Denzel Dumfries, ja tätäkin tuntuu joka vuosi jonkun lapun saamaan, ja tais ihan tämmönen älytön voimanpesä, 188 senttiä, ja aina toi physical on ihan älyttömän iso, ja nyt on niin kuin CB-lappu, ja tämän work rate on medium high, eli täydelliset work rate topperille, ja tämän siis statsit näyttää todella hyvältä, ja lengthi löytyy, eli siis Shadowin kun tällä heittää, niin 92 pace, 89 defending, 91 physical lengthillä, ja ottaa huomioon, että tämä on tuo aika pitkä, eli 88 senttiä, niin tässä on kyllä aika laadukkaan näköinen puolustaja. Ja tämän mä kyllä oikein mielelläni ottaisin omaan jengiin. Tämä näyttää tähän kohtaan peleissä aivan ylivoimaiselta, ja siis ihan uskomattoman kova kunnon patukka sinne omaan puolustukseen. Sitten Joe Cancelo, CM-lappu. Yllättävän kauan tässä kesti, että EA heitti tänne CM-lappuun, koska tässä pelissä on vähän vaikeampi nostaa sitten left-backin paikalta tuohon CM-ksi.
koska Cancelo tuntuu siinä olevan kaikista tehokkain yleisesti. Ja 87 pace, 87 dribbling, 77 shootti, 84 defending, 87 pass, 78 physical. Aivan täydelliset statsit niin kuin CM:lle, keskikenttä pelaajalle. Ja ei niin kuin pääse siitä mihinkään. High work rate, eli ihan täydelliset work rate, kiinni siihen päälle vielä. Ja heittää tälle jonkun enginen 99 pace, 92 dribbling, 92 passing. Niin tässä on sulle aivan täydellinen, siis toi box-to-box keskikenttäpelaaja, pedigree-taiva keskikenttäpelaaja, ihan ei pääse yhtään mihinkään, aivan siis aivan uskomattoman kova lappu. Ja jos tää tulee jostain paketista, niin siinä on sulle keskikenttäpelaaja melkein sinne totseihin asti, ainakin väittäisin näin, ihan uskomattoman näköinen lappu. Sitten täällä on Isaac Touré, ei tarvitse mitään sukua olla Yaya Tourélla. Mutta statsit näyttää saman tien kyllä siltä, että ei ole mitään kummallista tässä lapussa. 31K hintakin näyttää olevan saman tien. 86 base, 86 shipping, 83 shooting, 84 physical, 3 tähän skillet, 4 tähän weak foot. Ja no tää saa lengthin aika monilla game stylella. Ja jos tällä heittää jonkun hunttikin vaikka tosta noin, niin kyllähän täällä ihan yes statsit on. Mutta tää on, oho, tää on 204 senttiä pitkä. Okei, mä pekun sanani siitä, että ei näytä kovin kummoselta. 204 senttinen jässikkä, millä saa näin hyvät statsit. Täällä on ihan kamottuvat longsit. Kattokaa tän shooting hunterilla. Miten tän shooting voi olla 88 hunterilla? 99, 92, 99, 95, 99 ja sitten 60. Siis tää on ihan uskomattoman kova näköinen lappu. Composure 96. Ball control reactions 96-95. Harvoin kun täällä ei heading accuracy löydy yhtään. Mut jumping 76. Nyt on kyllä lappu. Nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt on kyllä lappu. Ja tän mä haluan. Siis mä haluan testata tätä lappua. Siis 204 senttinen. Huhhuh, lisää tämmösiä. Sitten viimeisellä oli tää Kiesa tosiaan. 93 pace, 89 dribbling, 85 shooting, 81 passing. Veikkaisin, että Marksman voisi olla tälle kaikesta pakas. Siis saman tien 96 dribbling, 91 shooting nousee. Ja ihan tajuttoman kuvan näköinen lappu. Ja siihen hinta on mielestä aivan bangin value. Ja tuplanilijan tähän tosiaan löytyy high medium. Aivan siis ei mitään huonoa sanottavaa Kiesasta. Mun mielestä ei oikeastaan mitään huonoa statsia. Ja myöskin täydellinen niinkun täydelliset statsit, kaikki täydellistä, ja väittäisin, että tulee hoitamaan hommat oikein loistavasti. Mutta joo, tässä oli viimeinen pelaaja, taas pisteet, lisäpisteet, 10 pistettä ja semmonen kissa, joku kissa semmonen mikä siis, no mä hävittiin sen, mutta semmonen hieno kissa juttu, minkä sä voit laittaa vaikka sun paitaan kiinni tohon noin, niin kaikki saa semmoiseksi palkinnon, joka tän videon loppuun asti katto. Mä en taas tiedä, mitä ihmettä mä oikein höpötän. Mun pitäisi oikeasti oppia niin kun puhumaan edes videon lopuissa, koska siis mä en ikinä tiedä, mitä nämä videot pitää lopettaa. Siis mä oon tehnyt videoita, mitä kohta 2 vuotta, ja mä en vieläkään osaa lopettaa videoita mitenkään fiisalla tavalla. Ne menee aina tämmöiseksi ihmeen sönkytykseksi, aina tämmöiseksi ihmeen höpinäksi. Mutta mitä mieltä te olette tästä pukemasta tähän mennessä? Mitä lappuja te oikeastaan haluatte täältä? Ja jos pelasitte VLn läpi, niin tuliko Dembele tai tuliko Mbappe tai tuliko mitään muita isoja nostoja, tai jos olette nostanut näitä lappuja, niin senkin saa kommentoida tai ihan mitä tahansa. Mutta joo, kiitos hyvin paljon katsomisesta, ja me näkyillään sitä taas uutta kontenttia, eli veikkaisin, että heti huomenna. Ja eikä siinä muuta, kiitos katsomisesta ja kiitos katsomisesta. Hei hei.